Täysistunto alkaa toimittajan nimenhuuto. Päiväjärjestyksen ensimmäisenä asiana on suullinen kyselytunti, jossa esitetään siis kysymyksiä paikalla oleville ministereille. Pyydänkin heitä, siis paikalla olevia ministereitä, nyt siirtymään ministeriaitioon. Nyt pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää kysymyksen, ilmoittautumaan painamalla P-painiketta ja nousemalla seisomaan. Edustaja Urpilainen. Arvoisa puhemies, suomalainen peruskoulu on ollut koko isänmaamme ylpeyden aihe jo pitkään. Minulla oli mahdollisuus lauantaina keskustella henkilökohtaisesti noin 50 peruskoulun opettajan kanssa. Ja he välittivät minulle suuren huolen peruskoulun tulevaisuudesta. Nimittäin esimerkiksi Espoon kaupungissa ollaan säästämässä peruskouluista jopa noin 3,8 miljoonaa euroa ensi vuonna. Opetusministeri Henna Virkkusen kotikaupungissa Jyväskylässä ollaan kaavailemassa perusopetukseen yli 2 miljoonan euron leikkauksia. Tämä tarkoittaa siis tukiopetuksen ja erityisopetuksen leikkaamista niiltä oppilailta, jotka ovat kaikista heikoimmassa asemassa, jotka kärsivät esimerkiksi oppimisvaikeuksista. Ja tämä kaikki, nämä opetuksesta tehtävät leikkaukset, johtuvat kuntien huonosta taloustilanteesta. Kysyisinkin teiltä, ministeri Katainen, miksi te ette estä näitä opetukseen kohdistuvia leikkauksia lisäämällä kunnille annettavaa tukea? Ministeri Katainen. Arvoisa puhemies. Yksittäisten kuntien tilanteessa on tietysti mahdoton ottaa kantaa, kun en niitä tunne. Ehkä ministeri Virkkunen, jos olisi paikalla, voisi omasta kotikaupungista sanoa jotakin, mutta yleisesti ottaen me olemme tässä hallituksessa erittäin tyytyväisiä siihen, että olemme pystyneet ensimmäistä kertaa itse asiassa tekemään sellaisen uudistuksen, että kun ikäluokkien määrä pienenee, eli oppilasmäärä vähenee kunnissa, niin sitä automaattisäästöä ei oteta kuntien valtionosuuksista pois, vaan se lapioidaan takaisin perusopetuksen vahvistamiseen. Tämä on opetusministeriön aloitteesta tehty esimerkiksi perusopetus paremmaksi -hankkeeksi, jonka tavoitteena on ollut pienentää opetusryhmiä, lisätä liikkumista, lisätä kerhotunteja, ja tässä ollaan onnistuttu varsin hyvin. Tämä sama tavoite oli edellisen hallituksen hallitusohjelmassa, mutta sitä ei haluttu silloin toteuttaa. Nyt se siis toteutettiin toisin kuin edellinen hallitus, ja nyt se siis toteutettiin. Eli ikäluokkien pienenemistä säästyvät varat ohjataan perusopetuksen vahvistamiseen, mikä on Suomen tulevaisuuden kannalta äärettömän tärkeää. Lisäkysymys, edustaja Urpilainen. Arvoisa puhemies. OAJ, opettajien ammattijärjestö, arvioi, että viime vuonna kunnissa leikattiin tukiopetusta jopa noin viidenneksellä, ehkä enemmänkin. Ja tämä tietenkin johtaa siihen, että koska julkisia opetuspalveluita kunnissa leikataan, niin se antaa tilaa myöskin yksityisten markkinoiden syntymiseen. Me luimme taannoin, varmaan aika monet meistä, lehdessä siitä, kuinka yksityisten yritysten palkkaamat opettajat antavat tukiopetusta koululaisten kotona. Yksityisopetusta kaupataan myös eteville oppilaille, ja tämä tarkoittaa sitä, että tämän hyvän peruskoulun rinnalle on nyt kehittymässä uudenlainen yksityisopetusjärjestelmä. Ja tämä kaikki siis vähitellen rapauttaa meidän peruskoulua, koska kunnissa säästetään tukiopetuksesta siellä julkisella puolella, ja samaan aikaan yksityiset markkinat kehittyvät. Miksi te, ministeri Katainen, ette ota tätä huolta kunnissa vakavasti, ja miksi te haluatte heikentää kuntien rahoitusasemaa nettomääräisesti ensi vuoden budjetissa jopa 42 miljoonalla eurolla? Ministeri Katainen. Puhemies, niin kuin tuossa aiemmin totesin, tämä hallituksen yksi prioriteetti on nimenomaan perusopetuksen vahvistaminen. Ja toistan vielä sen, että noin 80 miljoonaa euroa
joka säästyy, ikään kuin säästyy, kun oppilasmäärä vähenee, ohjataan takaisin perusopetuksen vahvistamiseen. Tämä on tietoinen arvovalinta. Tämä on tietoinen poliittinen valinta, jota jo edellinen hallitus kaavaili, mainitsi sen omassa ohjelmassa, mutta ei toteuttanut. Nyt se siis toteutetaan. Se on vaalikausitasolla noin 80 miljoonaa euroa. Ja tällä pystytään kohdistamaan rahoja nimenomaan opetusryhmiin, kerhotoimintaan, jos oikein muistan, erityisopetukseen, mutta nyt en mene takuuseen siitä, koska en kaikkia yksityiskohtia tästä muista. Mutta joka tapauksessa perusopetusta on vahvistettu ja se on meidän selkeä arvovalinta ollut. Kuntaliiton kanssa, kun olemme keskustelleet kuntien resursseista, niin heille ei ole ollut erityisvaatimuksia nimenomaan valtionosuuksien lisäämiseen. Varmaan aina halutaan lisää, mutta olosuhteet huomioon ottaen tilanne on kohtuullinen. Ja lisäkysymykseen edustaja Feldranta. Arvoisa puhemies, meillä on huoli siitä, että hallitus jättää kunnat yksin ja ulkoistaa leikkausten tekemiset kuntiin. Arjesta tämä näyttäytyy siten, että ihmisten on vaikeampi päästä terveyskeskuksiin, vanhustenhuollossa on vähemmän käsipareja huolehtimassa meidän vanhuksista, kouluissa pienet lapset joutuvat valitettavan usein olemaan luokassa ilman opettajaa, joka on lomautettuna, ja nuorten on vaikea päästä koulukuraattorille. Tältä tämä näyttäytyy ihmisten arjessa. Tiedättekö te, mitä ihmisten arki on, ja hyväksyttekö te tämän? Ministeri Katainen. Arvoisa puhemies, kyllä minulla jonkunmoinen käsitys lapsiperheen arjesta on. Päiväkoti-ikäisten arjesta ja pienten lasten vanhempien työ- ja perhe-elämän arjesta. Ei ministeritkään missään tyhjiössä elä. Mutta jos katsomme sitä resurssien suuntaamista, mitä tämä hallitus on tehnyt nimenomaan peruspalvelujen turvaamiseksi, niin se on ollut merkittävä. Muun muassa syvimmän laman aikaan, kun ne kunnat, jotka menettivät merkittävimmän määrän verotuloista, saivat suuremman osuuden yhteisöverotuotosta, niin he pärjäsivät erinomaisen hyvin. Ja tämä palaute on tullut kiitoksena muun muassa kuntien etujärjestöltä Kuntaliitolta, että hallitus toimi silloin hyvin. Ja jos katsomme vaikka sitten niitä vaatimuksia, mitä Kuntaliitolla on ensi vuoden budjettiin, niin ei siellä kovin suuria paineita nimenomaan valtionosuuspuolella ole. Jokainenhan me tiedämme, että kunnat ovat kovien haasteiden edessä, mutta tässä samassa veneessä me kaikki olemme. Meillä on vain yhdet veronmaksajat. Samat ihmiset maksavat kunnalle ja valtiolle veroa. Lisäkysymys, edustaja Guzenina Richardson. Herra puhemies, lainaan nyt tässä Timo Kietäväistä, joka on Kuntaliiton varatoimitusjohtaja. Ja hän on todennut näin, jos valtio ei tee uusia merkittäviä kuntataloutta tasapainottavia päätöksiä, kunnallisverotus kiristyy ja vaikeudet palvelujen tuottamisessa jatkuvat. Ettekö te ole olleet tästä tietoinen, kun te sanotte, että Kuntaliitto on kiitellyt hallitusta? Päinvastoin, arvoisa valtiovarainministeri. Kuntaministeri Tölli ansiokkaasti yritti budjettineuvotteluissa saada lisää rahaa kunnille. Eikö näin ole? Kiistättekö te tämän asian? Ette varmasti kiistä, koska se tarve kunnissa on aivan aito. Ja varsinkin, kun täällä eduskunnassa ollaan yksimielisesti oltu säätämässä sellaisia lakeja, jotka lisäävät kuntien velvoitteita, ne ovat hyviä lakeja, mutta ne ovat tyhjiä lakeja, jos näille laille ei pystytä osoittamaan määrärahoja. Ministeri Katainen. Arvoisa puhemies, jos oikein muistan, niin Kuntaliiton vaatimus valtionosuuksissa oli 30 miljoonaa euroa. Eli se osuus, mikä oli tarkoitettu tilapäiseksi kaikkein syrjäisimmille kunnille tämän talouskriisin aikana. Se oli muistaakseni Kuntaliiton vaatimus ensi vuodelle. Ja jos ottaa suhteuttaa sen tähän noin 40 miljardin euron kuntien budjettiin, niin ei se suuren suuri ole. Varmasti jokaisella eurolla, mikä annetaan ulkoapäin, on tarvetta. Mutta onneksi verotulot, jotka ovat siis valtaosa kuntien taloudesta, ovat nyt kasvussa. Ja sehän se on, joka ratkaisee kuntatalouden. Valtio-osuudet ovat vain pieni osa kuntien taloudesta. Verotulojen kasvu, joka tulee työpaikkojen luomisesta ja työpaikkojen synnystä ja yritysten menestymisestä ja ihmisten työllistymisestä, se ratkaisee hyvinvointipalvelujen tulevaisuuden. Edustaja Arhinmäki. Puhemies. Jatkakseni edustaja Urpilaisen listaa voin kertoa, että Helsingissä esitetään 4-6 prosentin tuntikehysleikkauksia. Tuntikehysleikkaus tarkoittaa suurempia
oppilasryhmiä tarkoittaa sitä, että entistä vähemmän on opettajalla aikuisella aikaa lasta kohta yksilöllisesti huomioida. Samaan aikaan Helsinki on nostavassa kunnallisveroprosenttia 1 prosenttiyksiköllä. Helsingin ylipormestari on kokoomuslainen Jussi Pajunen. Suurin puolue on kokoomus. Nyt kysynkin teiltä, valtiovarainministeri Jyrki Katainen, miksi, kun te sanotte, että kunnia on annettu entistä enemmän opetuksen järjestämiseen, miksi ollaan leikkaamassa 4-6% tuntikehystä? Senkö vuoksi, että kokoomuslaiset johtajat ovat ilkeitä? Senkö vuoksi, että kokoomuslaiset johtajat haluavat isompia opetusryhmiä? Vai voisiko se johtua siitä, että kuntien taloudellinen tilanne on niin heikko, että niiden on pakko tehdä leikkauksia, koska valtio ei anna riittävästi tukea? Ja ministeri Katainen. Arvoisa puhemies, en osaa ottaa kantaa yksittäisten kuntien toimeen. Ymmärrän sen, että mielellänne aina kysytte jokaisen kuntien ongelmista minulta, mutta kun minä en niistä vastaa enkä tiedä. Minä tiedän vain sen, että mitä Kuntaliitto on valtiolta vaatinut, miten verotulot ovat kertyneet erilaisissa kunnissa. Kunnissa on hyvin, hyvin suuria eroja. Toisissa ryhmäkoot ovat pienentyneet, toisissa kasvaneet. Se oikeastaan johtuu siitä, että minkälaista kuntapolitiikkaa missäkin kunnassa on tehty. Kun opetusministeri ei ole nyt paikalla, niin näin kohtuulliseksi, että tämä keskustelu päätettäisiin tähän ja siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Yrttiaho. Viikko sitten 3 ydinvoimalla työmaalla tehtiin työsuojeluviranomaisten ensimmäinen yllätysisku. Siihen saakka Teollisuuden Voima on sallinut vain ennakkoon ilmoitetut tarkastukset. Yhtiön menettely on ollut täysin laiton. Nyt tarkastuksessa on tullut ilmi noin 20 yritystä, joista tarkastajilla ja veroviranomaisilla ei ole ollut minkäänlaista tietoa. Täällä eduskunnassa hallitukselta on vaadittu jo vuosien ajan ja lukuisia kertoja toimenpiteitä Olkiluoto 3 harmaan talouden tuhansien ulkomaalaisten työntekijöiden työehtojen polkemisen ja talousrikollisuuden kitkemiseksi. Muun muassa ministerit Katainen ja Pekkarinen ovat vastailleet täällä kysymyksiini ja vähätelleet ongelmia. Miksi hallitus on antanut laittoman menon rehottaa vuosia, eikä ole puuttunut tiedossa olleeseen työsuojelutarkastajien työn vaikeuttamiseen? Ministeri Sinnemäki. Arvoisa puhemies. Sosiaali- ja terveysministeri Juha Rehula ei ole nyt paikalla. Hänhän vastaa työsuojeluvalvonnasta. Ja itse asiassa jo viime viikolla hän vastasi koskien näitä tarkastuksia, piti täysin epäsopivana sitä, että työmaalla on suhtauduttu yllätystarkastukseen sillä tavalla, kun oli suhtauduttu, koska työsuojelun valtuuksiin kuuluu tehdä yllätystarkastuksia ja usein ne ovatkin tarpeen. Ja ne epäselvyydet ja ongelmat, joita näissä tarkastuksissa on löytyneet, niin niistähän osa on sellaisia asioita, jotka itse asiassa jatkavat matkaansa poliisille, koska sellaisissa tilanteissa, joissa valvonnassa löytyy selkeitä lainrikkomuksia, niin ne sitten viedään viranomaisille eteenpäin. Lisäkysymys, edustaja Yrttiaho. Maassa on kymmeniä tuhansia ulkomaisia työntekijöitä, pimeitä työntekijöitä. Kysymys on myös suomalaisesta kotimaisesta työllisyydestä. Viimeinen tilauskannassa oleva risteilijä luovutetaan lokakuun lopussa Turun telakalla ja portit lyödään kiinni. Turun kaupungin työttömyysaste uhkaa nousta vuoden loppuun mennessä yli 20%. Tuhansia jää työttömiksi. Ensi vuoden budjettiin ei esitetä erityispanostuksia laivanrakennusteollisuuteen, eikä siellä näy myöskään Varsinais-Suomen ja Turun seudun rajusti heikkenevä työllisyystilanne. Työttömyys kasvaa alueella nopeammin kuin koko maassa yleensä. Miten hallitus aikoo varautua synkkään työttömyystalveen Varsinais-Suomessa? Mitä hallitus aikoo tehdä kokonaisen tuotannon alan telakkateollisuuden häviämisen estämiseksi ja laivanrakennuksen jatkon turvaamiseksi Suomessa? Ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, jo kohta 2 vuotta sitten asetin ensimmäisen kerran asiantuntijaselvityksen
arvioimaan tulevaa mahdollista tilauskantaa, sen vähenemistä, ja paljon tähän selvitykseen tukeutuen hallitus on aikaistanut useitten alusten ja laivojen tilauksia, joilla on voitu paikata monilla telakoilla työllisyystilannetta. Turun telakka on kuitenkin vähän muista poikkeava, koska se on näiden maailman suurimpien risteilijöiden valmistuspaikka. Tilauksia valitettavasti tuolla yrityksellä STX:lle ei ole tullut. Ylipäänsä maailmassa tämän alan tilauskanta supistui 90% viime vuonna, vain 10% jäi jäljelle. Nyt toiveissa on, että tilauksia voisi löytyä. Hallitus on ja on tehnyt talouspoliittisessa ministerivaliokunnassa selkeät päätökset, varautunut siihen, että jos tilauksia tulee, niihin liittyvä innovaatiotuki ja myös normaalit Finveran kautta myönnettävät rahoitukset ovat näiden hankintojen käytettävissä. Lisäksi tämä ympäristötuki, joka kanavoitu lähinnä liikenne- ja viestintäministeriön kautta, on myöskin käytettävissä. Mutta ne eivät näy valmiina budjetissa, koska sen jälkeen ne voidaan myöntää, kun hankkeesta tiedetään. Edustaja Uotila. Mies, me tiedämme, että hallitus on kyllä ponnistellut ja on ollut pettymys, että tunnettu Ruotsin liikenteen varustamo ei ole tehnyt uutta tilausta toiveesta huolimatta. Onko tämä prosessi nyt loppuun käyty, vai vieläkö hallitus jatkaa omalta osaltaan ponnisteluja, että uusia laivatilauksia saataisiin tätä ahdinkoa helpottamaan? Ja toinen osa kysymyksestäni kuuluu, Venäjän merenkulku ja myöskin Venäjän talous on kohenemassa, ja se antaa pitemmällä aikavälillä erittäin suuria mahdollisuuksia myös meidän laivanrakennusosaamiselle. Minkälaisia ponnisteluja on käytännössä menossa, jotta sillä tiellä saataisiin nopeasti aikaan tuloksia? Ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, hallitus on ollut hyvässä yhteistyössä STX:n kanssa, joka on se keskeinen yritys, mutta myöskin muiden alan yritysten kanssa, ja kaikki voitava pyritään tekemään sekä tuolla itse tuolla telakalla suorituskyvyn ja hyvän kilpailukyvyn varmistamiseksi, mitä tehtävissä on. Ne tuet, mitä valtio voi antaa, ne ovat koko lailla maksimaalisesti luvattu näissä hankkeissa, mitkä ovat olleet vireillä, jotka eivät vielä ole johtaneet lopullisiin tuloksiin. Mitä tulee sitten Venäjään, täsmälleen näin. Siellä on suuria mahdollisuuksia. Venäjä on uudistamassa koko telakkateollisuutta ja keskittyy nimenomaan näiden arktisten alueiden tarpeisiin. Ja tässä suomalaiset yhteistyökumppanit, tai pikemminkin näin sanoen, että Suomessa toimivat ulkolaiset kumppanit ovat keskeisiä yhteistyökumppaneita. Mitä sieltä on tulossa? Tässä yhteydessä minulla ei ole oikeutta eikä mahdollisuutta kertoa. Tiedän, että paljon vireillä on. Edustaja Kantola. Valtakunnallisesti katsoen on joitakin valonpilkahduksia näkyvissä. Näyttää, että työllisyys joillakin aloilla on kääntymässä nousuun, ja siitä me kaikki iloitsemme. Mutta niin kuin äsken kuulimme, Turun seudulla tilanne on kääntymässä hyvin vakavaksi, ja työttömyys on siellä jyrkässä nousussa, kun tämä laiva sieltä valmistuu. Miten hallitus aikoo huolehtia siitä, että työvoimapalvelussa TE-keskuksissa on riittävästi henkilökuntaa ottamaan vastaan sen haasteen, jonka nämä työttömäksi tulevat ihmiset muodostavat? Tarvitaan paitsi työllisyysmäärärahoja myös riittävästi henkilökunta. Ja kun tuottavuusohjelmilla on leikattu henkilöstömääriä, niin nyt tarvittaisiin siihen huomattavasti lisää määrää, jotta selvitään siitä haasteesta. Ministeri Sinnemäki. No jos, arvoisa puhemies, 30 minuuttia ja sitten Pekkarinen jatkaa 30 minuuttia. Minulla on ollut ilo vierailla Turussa ja tutustua siellä ajankohtaiseen tilanteeseen. Meillähän on ollut erityistä palvelua nimenomaan telakalta jo työttömäksi jääneille henkilöille. Tätä palvelua tullaan jatkamaan ja määrärahojen osalta tullaan varmistamaan ja käymään vielä tämän laivan valmistumisen jälkeen ajankohtainen keskustelu siitä, että mikä tilanne Turussa on. Ja ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, siinä tuli keskeisesti sanottua, että työjako meillä vaan sattuu olemaan sillä tavalla, että mulle kuuluu tämä TE-toimistot ja ELY-toimistot. Lyhyesti, Turkuun on paitsi lisätty voimavaroja, ja niin siinä on myöskin siirretty erityisesti nämä innovaatiorahoitusratkaisut niin, että ne hoidetaan sieltä suoraan, toisin kuin missään muualla maassa, juuri sen takia, että katsotaan, että se monesta syystä on perusteltua
vastattaessa niihin haasteisiin, joita siellä on. Me on kaiken lisäksi perustettu sinne erilliset organisaatiot, jotka vastaa niiden ihmisten, jotka ovat vaarassa joutua työttömäksi tai joutuvat työttömäksi, heidän edelleen sijoittamisesta, ja erikseen myöskin orgaani, joka ottaa vastaan niiden yritysten edustajia, joilta asiakkuus häipyy, kun STX:n toiminta vähenee. Ja nyt nämä asiakkuudet ovat kasvaneet viimeisten viikkojen aikaan ymmärrettävistä syistä todella paljon. Edustaja Tennilä. Euroopan unionin perusidea on pääomien, tavaroiden ja työvoiman vapaa liikkuvuus. Tämä on tuottanut hyvin moniin EU-maihin myös halpatyövoiman ongelman. Sieltä vyöryy sitä puoli-ilmaisesti tekevää työvoimaa, kun sitä sinne eri maihin hamstrataan. Ja tämä näkyy myös Suomessa. Vastauksen pitäisi olla valvonnan kova tiukentaminen. Kuitenkin tilaajavastuulaki on erittäin väliä. Siinä ei ole niitä elementtejä, joilla siihen todella pystytään tähän halpatyövoimaan puuttumaan, niin kuin Olkiluodosta nyt näkyi. Eli pitää panna se tilaaja ja pääurakoitsija vastuuseen koko siitä yritysketjusta aliurakoitsijoita myöten. Ja toinen, mikä pitää tehdä, on lisätä valvojien määrää. Tuolla Olkiluodossa, kun kävi porukkaa, niin 20 semmoista keplarifirmaa löytyy heti. Kuinka paljon niitä löytyisi, jos valvojia olisi? Eli pitää saada niitä tilaajavastuun valvojia lisää. Niitä on vain 9 koko maassa nyt. Eihän sillä tee mitään. Miten te luulette, että tällä voimalla oikeasti se halpatyövoimaongelma ratkaistaan? Onko siellä vastaajia vai onko teillä näitä 30 minuutin vuoroja taas ministeri edelleen? Ministeri Sinnemäki. Arvoisa puhemies. Ei kai tässä suuriin rakennushankkeisiin tai esimerkiksi telakalle niinkään ole vyörynyt mitään ihmisiä. Sinne on tullut töihin ihmisiä. Ja itse asiassa minulla on se käsitys, että siellä ihmiset tekevät töitä, eivätkä vyöry. Itse asiassa mielestäni tämä Olkiluodon tapahtuma, sehän siinä on kysymys nimenomaan siitä, että valvojat ovat käyttäneet niitä mahdollisuuksia, joita heillä on. Yrityksen puolelta siihen on suhtauduttu väärin ja nyt selvitetään niitä ongelmia, joita on. Kysymys näissä tapahtumissa on kysymys nimenomaan siitä, että valvontaa tehdään ja se toimii. Tilaajavastuulain osalta, jotka tekevät yhteistyötä työsuojeluvalvojien kanssa. Ja tilaajavastuulain osalta, niin kuin edustaja totesi, niin siinä tehdään valmistelutyötä sen eteen, että se voisi ketjuvastuun osalta olla tiukempi. Edustaja Kaunisto. Arvoisa herra puhemies, varmaan on todettava se, että loistoristeilijöiden rakentamisen loistavin aika on ohi ja pitää löytää myös uutta tuotantoa sinne telakalle. Te, ministeri Pekkarinen, olette tunnettu uusiutuvan energian suurena ystävänä ja edistäjänä, ja olette tehneet paljon sen eteen, mutta millä tavalla telakoita ja niiden kapasiteettia voitaisiin hyödyntää tässä uusiutuvan energian rakentamisessa? Toistuvasti törmätään rantojen kohdalta siihen, että esimerkiksi tuulivoimaloita ei voida pystyttää rannoille. Esimerkiksi Kustavissa ja Pyhämaalla on törmätty erityisesti mökkiläisten vastustukseen tässä asiassa. Voitaisiinko nyt esimerkiksi innovaatiotuella mahdollistaa sitä, että tällaisia tuulivoima-alustoja ja offshore-puistoja voitaisiin ruveta rakentamaan esimerkiksi siellä Turussa, jossa siihen on kapasiteettia. Ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, kannattaa kuitenkin pitää nyt nämä telakat erillään ja sitten tämä tuulivoiman rakentaminen erillään. Mä uskon, että vaikka nyt on vaikeuksia telakkateollisuudella Suomessa, erityisesti näiden risteilijöiden osalta, niin me kykenemme löytämään menettelytavat, jolla tämä tärkeä toimiala pysyy elinvoimaisena myöskin tulevaisuudessa Suomessa. Enkä pidä ollenkaan mahdottomana, etteikö loistoristeilijöitä tilata. Tiedän, ja tämän uskallan sanoa, tällaiset neuvottelut ovat nytkin jo käynnissä. Se vaan, että ne realisoituu vasta jonkun vuoden päästä töiksi siellä itse siellä telakalla. Mitä muutoin tulee tuulivoimaan, niin siinä kysyjä on ihan oikeassa. On tullut yllättäen, voisi sanoa ehkä näin, kyllä monenmoisia esteitä nyt sillä tiellä, jossa pitäisi löytää paikkoja, minne rakentaa. Milloin on tutkaongelmat, milloin on merikotkia, milloin on ties minkälaisia oravia.
ja näiden nimiin nyt sitten vannotaan. Samat tahot monta kertaa, jotka ovat vaatineet äskettäin paljon tuulivoimaa, nyt löytävät näitä eläimiä sitten ties mistä. Ja seuraava kysymys, edustaja Kanerva. Kiitos siitä, että on valmius reagoida tähän tilanteeseen nopeasti, mutta 4 kysymystä on ilman muuta jäljellä. Sen tietotaidon turvaaminen, joka tässä väliaikana nyt on vaarassa hukkua. Toinen kysymys se, että millä tavoin voimme edesauttaa alihankkijoiden poikkeuksellisen laajaa tuhansiin yrityksiin nousevaa määrää tässä tilanteessa. Ja kolmas kysymys se, että onko valtiovallalla valmiutta huonoimmassa tapauksessa lähteä riittävän rohkeisiin toimenpiteisiin äkillisen rakennemuutoksen mukaisissa ratkaisuissa. Ja oikeastaan 4. vielä se, että miten valvotaan EU:n tai vielä tarkemmin WTO-määräysten toteuttamista meidän pahimmissa kilpailijamaissamme telakkateollisuutta koskien. Ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, tietotaidon säilyttäminen onnistuu sillä, että toimialalla on työpaikkoja. Ja tästä syystä nyt sitten se toinen kysymys. Meillä on ollut jo pitkään pyörimässä tällainen erityispalvelu nimenomaan siellä Turussa, joka tähtää siihen, että ne yritykset, jotka menettävät sen ainoan päämiehen, tässä tapauksessa STX:n, tai joilla on vain muutama päämies ollut, että näiden yritysten kohdalla potentiaalisia uusia päämiehiä etsitään, tai sitten sitä tuoterepertuaaria muutetaan niin, että sille löytyy sitten kysyntää. Kuitenkin ne tiedot, taidot siellä monta kertaa ovat niitä samanlaisia. Tällä tavalla yritetään auttaa tässä ahdingossa. Mitä tulee sitten tähän äkilliseen rakennemuutosmenettelyyn, tämän ongelman laajuus nimenomaan tällä meriteollisuuden alalla on se varsinainen ongelma, ja juuri tähän meriteollisuuteen kohdistuen nämä erilliset rahoitustoimet myöskin valtiovallan puolelta on päätetty kohdistaa, ja tästä meillä on hyvä yhteistyö maakunnan ja ELY-keskuksen ja vastaavien kohdalla. Mitä tulee maailmalla toimintaan, tämä on ongelma, WTO-normit ovat nyt vähän niin sun näin noudatettuja, erityisesti tuolla kysymykseen. Aasiassa kaukana siellä. Edustaja Rajamäki, ja sitten siirrytään seuraavaan varsinaiseen kysymykseen. Puhemies, kyllä täytyy sanoa, että kyllä nämä vihreät sinisilmäiset arvot ovat löytäneet kovat harmaat markkinavoimat. Tämä kokoomuksella on tietoinen poliittinen valinta tuoda maahan 2 työmarkkinat. Tämä on aivan selkeä linjaus. Te poistatte työvoiman saatavuusharkintaa, työehtojen valvonnan puute on täydellinen. Ja on kyllä tässä suhteessa erittäin vakavaa vääristymät kilpailuasemassa. Meillä on nyt jo orjatyösuhteita tässä maassa. Eli kyllä myös valtion, hyvinvointivaltion rahoituksen kannalta, valtiovarainministeri Katainen, te valitsitte kovat arvot. Tammikuussa 2007 te arvostelitte siitä, kun varoitin kovista arvoista arjessa ja työelämässä. Te olette valinneet myös valtion, hyvinvointivaltion rahoituksen kannalta vakavan tien, myös sisäisen turvallisuuden kannalta. Ja ministeri Katainen. Arvoisa puhemies, edustaja Rajamäki sanoi, että haluamme tietoisesti tehdä 2 työmarkkinoita, joka siis tarkoittaa, että haluamme tietoisesti tukea rikollisuutta. Arvoisa puhemies, tuo on niin pöyristyttävä väite, että en uskoisi, että niin kokenut kansanedustaja kuin edustaja Rajamäki on, viitsisi tulla tämän seurakunnan eteen ja television yleisön eteen väittämään jotakin noin pöyristyttävää, että joku puolue tässä eduskuntasalissa haluaisi tukea rikollista toimintaa. Vaikka te käyttekin vaalien takia kuumana, niin älkää ihan kaikkia tuoko, uhratko tässä poliittisella alttarilla. Rehellisen yrittäjyyden, rehellisen markkinatalouden, reilujen työelämän pelisääntöjen rajat täytyy olla kirkkaat. Se, joka ei noudata sääntöjä työmarkkinoilla, alistaa työntekijänsä ja itsensä kyllä rikolliselle toiminnalle. Ja sitä ei kukaan tässä salissa, en usko edes, että meidän kilpailijamme kannattaa. Vielä edustaja Rajamäki, ja siihen vastaus, sitten siirrytään seuraavaan kysymykseen. Puhemies, kun saatavuusharkintaa poistetaan, se tarkoittaa käytännössä sitä, että kuka tahansa voi tuoda miltä alueelta tahansa, mille alalle ja alueelle tahansa työvoimaa. Samaan aikaan, kun meillä on massatyöttömyys, nuorten työttömyys kasvaa, pitkäaikaistyöttömyys kasvaa, työehtojen valvontaa te olette heikentäneet työsuojelussa ja muussa. Ja tällä hetkellä maahanmuuttoviranomaisilla ei ole mahdollisuuksia oleskelulupia tarkastukseen. Te ette anna resursseja lisää.
Te panette maahanmuutto- ja turvapaikkapolitiikkaan 207 miljoonaa euroa ensi vuodelle lisää. Mutta ette hoida nimenomaan tätä valvontapuolta. Te lakkautitte ulkomaisen laittoman työvoiman valvontayksikön, jonka edellisen hallituksen aikana perustimme 2004 keskusrikospoliisiin. Kyllä teidän teot tukevat nimenomaan kaksien ja halpatyömarkkinoiden luomista, vääristävät kilpailua ja vaarantavat myös sisäistä turvallisuutta. Ministeri Katainen. Se puhemies, tehdään nyt ihan kerta kaikkiaan selväksi. Että edustaja Rajamäki nyt syyttää, että hallitus tai osa hallitusta haluaa tukea rikollisuutta. Mä en usko, että tässä salissa on kovin montaa muuta kansanedustajaa kuin edustaja Rajamäki, joka on sitä mieltä, että tämän salin kansanedustajista merkittävä osa tukee rikollisuutta. Me voimme olla eri mieltä poliittisista asioista, mutta tehdään tämä asia nyt selväksi. Reilun hyvinvointiyhteiskunnan kannalta, markkinatalouden toimivuuden kannalta, yrittäjyyden perusperiaatteiden kannalta, yhdet ja samat säännöt on elämän tärkein periaate. Ja se, jos meillä on ongelmia, meillä on kahdet eri säännöt, se on rikollista, se on tuomittavaa, ja sen eteen pitää tehdä sen estämisessä pitää tehdä kaikki mahdollinen. Mä en, puhemies, hyväksy sen kaltaista puheenvuoroa, mitä edustaja Rajamäki täällä puhuu, että joku osa eduskunnasta aidosti haluaisi tukea rikollisuutta. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Räsänen. Herra puhemies, valtioyhtiöiden hallintoneuvostot ovat nousseet jälleen keskusteluun. Tällä kertaa niistä maksettujen mittavien kokouspalkkioiden ja myös kokousaktiivisuuden vuoksi. Poliittisten voimasuhteiden mukaan valittujen hallintoneuvostojen tarkoitus on periaatteessa tarkkailla valtio-omistajan intressien toteutumista yhtiön päätöksenteossa. Kuitenkin hallintoneuvostojen tosiasiallinen vaikutusmahdollisuus on hyvin muodollinen. Usein tiedot tärkeistä päätöksistä ovat luettavissa päivän lehdessä ennen kuin hallintoneuvostojen jäsenet tulevat informoiduksi. Mielestäni valtioyhtiöiden hallintoneuvostoista voitaisiin luopua ja korvata ne eduskunnan tarkastusvaliokunnalla, jonka rooliin sopisi hyvin näiden yhtiöiden poliittinen tarkkailu ja ohjaus. Ja kysynkin valtion omistajapolitiikasta vastaavalta ministeriltä, aiotteko ryhtyä purkamaan valtioyhtiöiden hallintoneuvostoja? Ministeri Häkämies. Arvoisa puhemies, minusta tuo kysymys ratkaistaan varmaankin tulevissa hallitusneuvotteluissa niiden neuvottelijoiden toimesta, että millä tavalla hallintoneuvostoja tulevaisuudessa näissä yhtiöissä on. Tämän hallituksen periaateohjelmassahan me määrittelemme niin, että missä valtio on vähemmistössä pörssilistatuissa yhtiöissä, niin hallintoneuvostot lakkautetaan, ja näin tapahtui muun muassa Rautaruukin osalta. Olen sen lisäksi esittänyt itse, että Neste Oil ja Fortumin osalta, kun siellä valta ja vastuu eivät kulje käsi kädessä, ja on syntynyt hallintoneuvostojenkin kannalta kohtuuttomia tilanteita, että niistä luovuttaisiin, mutta eduskuntaryhmissä hallituspuolueissa on nähty, että ne ovat tarpeellisia. Sen sijaan valtion kokonaan omistamissa monissa yhtiöissä, vaikkapa Veikkaus tai VR, näen hyvinkin perusteltuna, että hallintoneuvostot tämmöisenä informaation kanavana, kaksisuuntaisena informaatiokanavana ja kontrollikanavana säilyisivät. Mutta niin kuin totesin, niin tästä asiasta on varmaan erilaisia näkemyksiä, ja vaalien jälkeen tulevan hallituksen ohjelmassa ja sen omistajapolitiikan periaatelinjauksissa niihin palataan. Edustaja Räsänen. Arvoisa puhemies, totesitte, että ette ole saanut tukea hallituspuolueiden eduskuntaryhmille ehdotukselle tai ajatukselle hallintoneuvostojen karsimisesta tai lakkauttamisesta. Kuitenkin täällä salissa myös hallituspuolueiden taholta kansanedustajat ovat käyttäneet puheenvuoroja, joissa on näitä vaatimuksia esitetty myös valtiovarainministeri Jyrki Katainen on julkisuudessa kertonut, että olisi valmis lakkauttamaan poliittisia hallintoneuvostoja pörssiyhtiöistä. 2 vuotta sitten, kun keskusteltiin Fortumin
palkkioista, johtajapalkkioista, niin silloin hallintoneuvoston puheenjohtaja Markku Laukkanen totesi, että hallintoneuvostot voisi lakkauttaa, ja hän vielä sanoi, että niistä on tullut näin näistä jälkikäteistä valvontaa tekeviä elimiä, jotka merkitsevät pyytämänsä selvitykset tiedoksi ja lukevat osavuosikatsaukset lehdistä jälkikäteen. Tämmöisillä ei ole mitään virkaa. Eli eikö tässä nyt voisi edetä nopeammin ja tehdä jo tällä vaalikaudella ratkaisuja? Uskon, että tukea kyllä löytyy eduskuntaryhmistä. Arvoisa puhemies, joudun eräällä tavalla toistamaan tuon vastaukseni, että eihän tässä nyt vaaleihin niin hirveän pitkä aika ole, ja sitten sen vaalien jälkeisessä hallituksen ohjelmassa ja periaatelinjauksen asiaa voidaan palata. En näe sitä niin suurena ongelmana, että tässä olisi nyt tällaiseen kiireeseen syytä, ja toisaalta kun olen asian kaksi kertaa hallituspuolueiden eduskuntaryhmien kanssa ottanut esille ja toiseksi jäänyt, niin en ajatellut kolmatta kertaa enää päätä Karjalan mäntyyn lyödä. Edustaja Skinnari. Monissa maissa, kuten Saksassa, on vahvat hallintoneuvostot, joilla on todella päätösvaltaa. Ja Saksa minusta taloudellisesti menestyy erittäin hyvin. Ja näinhän oli Suomessakin ennen. Ja silloin valtionyhtiöt nousivat sellaiseen merkitykseen, että se alkoi kiinnostaa näitä yksityisiä omistajiakin. Ja viime eduskunnassahan nimenomaan päätettiin yksimielisesti, että kun Fortum jaettiin, Fortum sähköpuoleen ja sitten Neste Oiliin, niin siinä yhteydessä kaikki hallituspuolueet ja myös silloin oppositiossa oleva kokoomus oli sitä mieltä, Martin Saarikangas ja Jere Lahti, vuorineuvostaso, että näissä asioissa, kun se on yhteiskunnan kannalta tärkeätä, se on turvallisuuden kannalta tärkeätä ja huoltovarmuuden kannalta tärkeätä, niin on se, että hallintoneuvostot on mukana tässä päätöksenteossa. Ja ei mikään ole tässä suhteessa poistunut, mutta mikä on hallitusten asema? Miten hallituksessa käydään kokouksissa niiden isojen palkkioiden osalta? Ja mitkä on ne sidonnaisuudet, joita hallituksen jäseniltä on? Se on verrattavissa valtioneuvoston jäsenien sidonnaisuuksiin. Mitä meinaa ministeri tehdä tämän suhteen, että hallitusten jäsenten sidonnaisuudet otettaisiin myös huomioon valtion yhtiössä? Ministeri Häkämies. Arvoisa puhemies, mitä tulee hallituksien valtaan ja hallintoneuvostojen valtaan, niin kuin edustaja Skinnari tietää, niin sehän määritellään osakeyhtiölaissa, jota olette olleet varmaankin hyväksymässä. Eli osakeyhtiölakia lähtee yksiselitteisesti siitä, että hallitus on se päätöksentekoelin ja sitä kautta myöskin vastaa asioista. Hallintoneuvostojen osalta se ongelma tai haaste vähintäänkin on ollut se, että pörssilistatuissa yhtiöissä päätöksenteko on hallitusten vastuulla, eikä hallintoneuvosto osallistu siihen päätöksentekoon. Näin ollen hallintoneuvostoja on jälkikäteen yritetty vastuittaa asioista, joista se ei ole päätöksiä ollut tekemässä, eikä niistä tietoinen kuin korkeintaan jälkikäteen. Tämä on ollut se mun tulokulma tässä asiassa. Mitä sitten tulee hallitusten jäsenten sidonnaisuuksiin tai vastaaviin, omistajapolitiikkahan antaa kerran vuodessa omistajapoliittisen katsauksen, jota muun muassa johtamanne talousvaliokunta on käsitellyt, ja siinä yhteydessä voidaan tarjoutua myöskin keskustella näistä hallitusjäsenten sidonnaisuuksista. Ja edustaja Kalli. Puhemies, hallintoneuvostojen asemasta ja tulevaisuudesta ja päätösvallasta on käyty keskustelua, mutta myös palkkiojärjestelmästä. Ja kansalaisia kiinnostaa valtavasti. Kansalaiset ajattelevat, että tehdystä työstä pitää saada palkkio. Nyt tämä järjestelmä on niin, että on vuosipalkkio ja on kokouspalkkio, ja kansalaisia hämmästyttää se, että voiko olla oikein, jos käy vain yhdessä tai kahdessa kokouksessa, saa saman vuosipalkkion kuin sellainen edustaja, joka käy kaikissa kokouksissa. Kysynkin ministeri Katainen, kun varmaan seuraavaa hallitusta muodostettaessa hallintoneuvostojen asemasta keskustellaan ja niiden tulevaisuudesta, pitäisikö myös tätä palkkiojärjestelmää muuttaa niin, että nimenomaan ne, jotka osallistuu, tekevät työtä, saavat siitä työstä korvauksen? Ministeri Katainen. Puhemies, ihan hyvä lähtökohta, tehdystä työstä maksetaan palkkio. En tunne hallintoneuvostojen palkitsemiskäytäntöjä, perustuuko ne johonkin, mutta luulisinpa, ettei ne ainakaan kovin kiveen hakattuja ole, että niitä kannattaa muuttaa sen mukaan, mikä oikeudenmukaiseksi korvaukseksi koetaan. Että ihan hyvä lähtökohta, edustaja Kallio. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrymme seuraavaan kysymykseen. Riksdagsledamot Wideroos.
Herr talman, arvoisa puhemies. Lagen om offentlig upphandling kräver att hälsovårds- och socialtjänster också upphandlas i kommunerna. Upp till över 100 000 euro i övrigt kan kommunen själv ordna servicen. Det är självklart att privata aktörer och tredje sektorn kommer att behövas i framtiden också på den kommunala marknaden. Men det sker en del saker som inte ser bra ut. Lagen har visat sig problematisk i just de fall där fungerande enheter tvingas upphöra med sin verksamhet och till exempel rollringar ska flyttas bort från ett ställe till ett annat. Också i sådana fall där kunden kan vara så pass sjuk och dålig att den själv inte har möjlighet att avgöra var det är bäst. Jag haluaisin kysyä vastaavalta ministeriltä, että miten aiotaan turvata, kun näitä julkisia hankintoja kuitenkin pitää tehdä. Miten aiotaan turvata, että vanhuksistamme ei tule kauppaesineitä isojen kansainvälisten yritysten sylissä? Meillä on esimerkkejä siitä, miten ne dumppaavat hintoja niin, että pääsevät markkinoille Suomessa. Ja miten arvokas vanhustenhoito sopii yhteen lakiin julkisista hankinnoista? Ja miten voidaan turvata, että jokaisella on oikeus samanarvoiseen hyvään hoitoon myös vanhuuden syksyllä? Ministeri Tölli. Arvoisa puhemies, kaikissa tilanteissa kunnilla on palveluista järjestämisen vastuu. Vaikka sitten palvelut ostetaan, niin perusvastuu jää kunnille ja huolehtia siitä, että hoito on asianmukaisesti järjestetty ja kohtelee kaikkia tasapuolisesti eikä kukaan jää heitteelle. Tämä perusvastuu on kunnilla siinäkin tilanteessa, että palvelut ostetaan. Lisäkysymys, olkaa hyvä. Tiedämme, että kunnissa ei varmasti ole tarpeeksi osaamista tästä asiasta. Miten voidaan turvata, että kunnissa tätä osaamista voidaan sitten lisätä, että ei tapahdu tällaista kuin esimerkiksi, että yhtä vanhusta siirrettiin 11 kertaa paikasta toiseen? Ministeri Tölli. Arvoisa puhemies, on erittäin tärkeää, että kunnissa parannetaan osaamista kilpailuttamiseen ja kaiken kaikkiaan hankintoihin. Siinä tarvitaan koulutusta ja asiantuntemusta, tarvitaan kuntien yhteistoimintaa. Joka tapauksessa tämä täytyy tehdä sillä tavalla, että pystytään turvaamaan ihmisten tasavertaisuus ja palvelujen saatavuus. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Reijonen. Puhemies, maanpuolustustiedotuksen suunnittelukunnan tekemän kyselyn mukaan suomalaisten maanpuolustustahto on erittäin korkealla tasolla. Se on viimeisessä kyselyssä jopa noussut edellisestä ja suomalaiset haluavat, että koko maata puolustetaan kriisitilanteessa. Asevelvollisuustyöryhmä luovutti taannoin omaan selvityksensä ministerille otsikolla Suomalainen asevelvollisuus. Selvitys pitää sisällään monia hyviä ehdotuksia. Kuitenkin puheenjohtaja Siilasmaa antoi julkisuuteen lausunnon, että poliitikot ovat pahin este puolustusvoimien rakennemuutokselle. Ja taustalla on se, että poliitikot ajattelevat myös aluepoliittisesti. Mikä ministerin kanta on? Onko niin, että aluepolitiikkaa ei voida ajatella, jos puolustuspoliittisia ratkaisuja tehdään? Jos haluamme koko maata puolustaa niitä periaatteita, joita on kirjattu puolustuspoliittiseen selontekoon, niin mikä on ministerin kanta? Yhdyttekö tähän puheenjohtaja Siilasmaan näkemykseen? Ministeri Häkämies. Arvoisa puhemies, se on totta, että maanpuolustustahto on korkealla, mutta niin on myöskin puolustuskyky. Väittäisin, että Suomen historian parhaassa kunnossa tällä vaalikaudella on panostettu materiaaliin ja koulutukseen. Mutta Risto Siilasmaan työryhmä tehtävä oli kartoittaa yleisen asevelvollisuuden haasteet ja tehdä siihen liittyviä esityksiä. Työryhmä teki mielestäni erinomaista työtä ja tuo raportti on erinomaista luettavaa, mutta meidän päättäjien, tulevan eduskunnan ja hallituksen tehtävä on sitten poimia sieltä ne asiat, joita halutaan edistettävän. Oma käsitykseni on, että Suomen puolustus jatkossakin perustuu yleiselle asevelvollisuudelle ja koko maan puolustamiselle. Selvää kuitenkin on, että muun muassa talouskriisin johdosta meillä on rakennemuutos edessä ja myöskin ikäluokat pienenevät tästä syystä. Välttämättä samaa rakennelmaa, samaa määrää joukko-osastoja tulevaisuudessa ei tarvita, mutta niin kuin totesin, niin uskoisin, että perusasiat pysyvät ja paranevat. Edustaja Reijonen, lisäkysymys.
Arvoisa herra puhemies, me olemme aika huolissamme siitä, kun ministeri toi esille, että tarvitaan rakennemuutosta, ja tämä todennäköisesti tarkoittaa myös varuskuntien lakkauttamista. Itä-Suomi on huolestuneena seurannut tätä keskustelua, jota julkisuudessa on käyty. Tällä hetkellä Itä-Suomessa on ainoastaan yksi varuskunta, Pohjois-Karjalan prikaati, ja koko itäinen Suomi jäisi sen jälkeen tyhjiä, jos lakkauttaminen kohdistuisi sinne. Mikä on ministerin kanta tässä, että kun alueellisesta puolustuksesta puhutaan, niin olisi tärkeää maanpuolustustahdon näkökulmasta se, että kaikkialla puolustusvoimat olisivat läsnä mahdollisuuksien mukaan jokaisessa maakunnassa? Ministeri Häkämies. Arvoisa puhemies, helppo on yhtyä näihin edustaja Reijosen näkemyksiin, ja tuleva eduskunta ja tuleva hallitus tietenkin linjaa nämä kysymykset. Tietenkin on selvää, että talous on yksi tekijä, joka asettaa reunuksia, ja vaikka nyt ei tehtäisi mitään uusia päätöksiä, niin sekä materiaalin että henkilöstö- että kiinteistökulujen kallistuminen johtaisi siihen, että muutaman vuoden päästä enää vajaa 20% budjetista käytettäisiin hankintoihin, eli oltaisiin semmoisessa lievässä heikkenemisen, surkastumisen tiellä, että kyllä mielestäni rakennemuutoksen tarve on nyt ilmaistu. Me olemme ne haasteet kuvanneet, ja nyt on avoimen keskustelun paikka, sitten on vaalit, ja vaalien jälkeen sitten katsotaan, että millä kokoonpanolla niin hallitus kuin eduskunta ja millä periaatteella, mutta uskoisin, että perusperiaatteet säilyvät entisellään. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Harkimo. Kulttuurista. Olemme nimittäin pohjoismaisen liikenneturvallisuustutkimuksen mukaan turvallisuuskehityksessä peränpitäjiä, kun taas Ruotsi ja Norja ovat turvallisuuden näkökulmasta aivan omaa luokkaansa. Erityisesti olen huolissani kasvaneesta välinpitämättömyydestä suhtautumisessa turvallisuustoimenpiteisiin, muun muassa turvavyön käyttöön. Kysyisin ministeri Vehviläiseltä, mistä mielestänne johtuu tämä liikenneturvallisuusasenteiden negatiivinen kehitys ja mihin toimenpiteisiin aiomme ryhtyä tämän asenneilmapiirin muuttamiseksi? Arvoisa puhemies, tämä on erittäin tärkeä kysymys, mutta ehkä meidän ei kannata niin hirveästi miettiä, että mistä kaikesta se johtuu, että meillä on löysä liikennekulttuuri, vaan miettiä sitä, että mitä parannustoimia nytten tehdään. Ja itse asiassa hallituksen puitteissa on nytten paljon vireillä sellaisia keinoja. Yksi iso asia on tämä ajokorttiuudistus, johon liittyy sekä mopokortin että ajokortin uudistaminen koulutuksen kautta, ja sitä kautta saadaan varmasti nuoriin ikäluokkiin tätä asennetta paremmin kohdalla. Sitten turvavyön käyttö, joka on yksi iso kysymys, niin sen osaltakin on aikomus niin, että tässä uudessa laissa tullaan säätämään myös siellä näissä ajoseuraamusasioissa, että turvavyön käyttö voi olla myös asia, joka tulee niin kuin rikkeeksi. Ja minun mielestä näihin asioihin pitää puuttua aivan konkreettisella tavalla. Alkolukon käytön lisääminen tulee olemaan yksi asia, ja pidämme iltakoulua muutaman viikon päästä näistä asioista sekä promillerajoihin liittyen että myös alkolukon käytön lisäämiseen. Edustaja Harkimo, lisäkysymys. Arvoisa puhemies, vielä voimassa olevan liikenneturvallisuusohjelman yhtenä tavoitteena on vuoteen 2010, tätä vuotta mitä nyt elämme, niin mennessä vähentää tieliikenteessä kuolleiden määrä 250. Nyt näyttää siltä, että tämä tavoite jää niukasti saavuttamatta. Valmisteilla olevan uuden liikenneturvallisuusohjelman ohjelmassa, jossa ilmeisesti tietojen mukaan on tavoitteena pyrkiä alentamaan tieliikenteessä kuolleiden määrä 150 henkeen vuoteen 2015 mennessä. Tämä vuositavoite on varsin lähellä. Onko tämä realistista ja riittävätkö nämä jo teidän mainitsemanne toimenpiteet siihen, että näinkin tavoitteelliseen
kuin 150 henkeä vuoteen 2015 mennessä, että siihen päästään tähän tavoitteeseen? Ministeri Vehviläinen. Arvoisa puhemies, tämä uusi liikenneturvallisuussuunnitelma, niin se on vasta hyvin alkuvaiheissaan, että sitä ei ole käsitelty meillä ministeriössä laajemminkin, ja sitä tekee neuvottelukunta, ja sen jälkeen katsotaan, mitä linjauksia sieltä otetaan sitten koko hallituksen linjauksiksi, mutta se, että asetetaan riittävän kunnianhimoiset tavoitteet, on minusta hyvä asia, mutta sitten se keinovalikoima, miten varmasti päästään siihen, niin se on aina vaikeampi toteuttaa, mutta totean sen, että tämän hallituksen pääpaino on ollut nimenomaan nuorten liikenneturvallisuuden parantamisessa, ja se on aiheellistakin, eli 80 kuolemantapauksista vuositasolla tulee sieltä 16-24-vuotiaiden joukosta, ja sen takia olemme tehneet näitä toimia sinne päin, ja meillä on esillä muun muassa, kun äsken otin tämän alkolukon, että voitaisiinko ajatella, että se tulee heti ensimmäisestä rattijuopumuksesta nuorelle kuljettajalle, mutta miksipä ei voisi tulla meille jokaisellekin, eli ihan ikään katsomatta sitten, ja näitä konkreettisia toimia tosiaankin linjataan aivan lähiaikoina. Tämä kysymys on loppuun käsitelty, siirrytään seuraavaan kysymykseen, edustaja Järvinen. Puhemies, kysymykseni on suunnattu jälleen ministeri Häkämiehelle. Suomi on sitoutunut EU:n päästötavoitteisiin vuoteen 2020 mennessä ja myös siihen, että vuoteen 2050 mennessä luovutaan sellaisesta turpeen käytöstä, joka aiheuttaa hiilidioksidipäästöjä. Tavoite on siis kahdestakin näkökulmasta hyvin selkeä turpeen käytön vähentämiseksi. Samaan aikaan valtion enemmistöomisteinen yhtiö Vapo markkinoi ja kampanjoi kymmenillä tuhansilla euroilla turpeen puolesta arveluttavin jonkun mielestä jopa härskein tavoin. Kampanjassa turvetta verrataan esimerkiksi lähellä kasvatettuun perunaan ja kirkonkellojen kuuluvilla kypsyneeseen juustoon. Toisin sanoen kampanjassa turve yritetään muuttaa suorastaan suositeltavaksi energiamuodoksi tulevaisuudessa. Kysynkin omistajaohjauksesta vastaavalta ministeri Häkämieheltä, miten tällainen kampanja palvelee yhteisiä haastavia tavoitteita ja miten valtion enemmistöomisteisessa yhtiössä aiotaan puuttua suoranaiseen vääristelyyn? Ministeri Häkämies. Arvoisa puhemies, tähän kysymykseen voisi toki vastata ministeri Pekkarinenkin, jolla vastuulla on energiapoliittiset linjanvedot ja linjaukset. Ja siltä osin tietysti tukeudun siihen näkökulmaan, että me olemme hyväksyneet turpeen kuitenkin olennaisena osana, ei vähiten muun muassa työllisyyden näkökulmasta. Sitten taas ympäristöministeri Lehtomäellä taas on vastuullaan sitten lupakäytännöt ja lupamenettelyt, ja minulla ei ole ainakaan tiedossa, että Vapo toimisi esimerkiksi lupapuolella lupaehtoja ylittäen. Eli tässä mielessä en näe tällaista puuttumisen tarvetta. Turve on kiistatta asia, joka jakaa varmasti eduskuntaa ja jakaa mielipiteitä, mutta toistaiseksi minusta Vapo toimii niissä rajoissa, joita on yhtäältä energiapoliittisesti määritelty tai toisaalta sitten lupaehdoissa annettu myöten. Ja edustaja Järvinen, lisäkysymys. Arvoisa puhemies, ainakin tosiasioiden selkeä vääristely on erikoista ja kampanja on vähintäänkin asiaton tilanteessa, jossa Vapon pitäisi näyttää esimerkkiä turpeennostossa, joka aiheuttaa vakavia paikallisia vesistöhaittoja hyvin monella paikkakunnalla ja monessa vesistössä ja monella järvellä. Kun samaan aikaan Vapon omistuksessa on 10 000 hehtaaria luonnontilaisia soita, miten omistajaohjauksella voitaisiin pitää huolta siitä, että Vapo näyttäisi hyvää ja vastuullista esimerkkiä ja suojelisi vähintäänkin suuren osan, jos ei kaikkia omistamiaan luonnonmukaisia soita? Ministeri Häkämies. Puhemies, minulla on tiedossa, että muutamilla alueilla, varmaan useammallakin alueilla Suomessa, on varsin kovaa kansalaiskeskustelua ja kysymystä juuri siitä, että miten Vapon toiminta on vaikuttanut vaikkapa vesistöihin. Mutta kun nämä asiat on selvitetty, niin Vapo on toiminut niin kuin voimassa olevien lupien mukaisesti. Eli että se, että valtio-omisteiselta yhtiöltä edellytettäisiin ikään kuin lakien ja lupien niin kuin ylimitoitettua noudattamista tai että ne kriteerit olisivat eri, niin sellaista ohjetta en ole antanut, mutta että varmasti asiassa on syytä olla tarkkana ja siltä osin, kun puhutaan vaikkapa Vapon toiminnan, turvetoiminnan vaikutuksesta vesistöihin, niin se on totta kai lupaviranomaisten tehtävä. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen, edustaja Pentti Oinonen. Arvoisa puhemies, Ruotsin maatalousvirasto on äskettäin määrännyt tuhottavaksi geenimuunnellun tärkkelysperunalajikkeen siemenperunasadon, kun havaittiin, että sen joukkoon oli sekuttunut toista hyväksymättöntä geenimuunneltua perunalajiketta. Kysyisin maa- ja metsätalousministeri Anttilalta,
koska Suomessakin koeviljellään tätä samaista Ruotsissa tuhottavaksi määrättyä geenimuunneltua Amflora-perunalajiketta, niin onko meillä jo selvitetty koeluontoisesti viljelyn samanmoista perunalajikkeen alkuperää? Kysyn myös, miten varmistatte, että kyseisiä geenikokeita enää tehdä Suomessa ja että geenikokeiden päätäntävalta on ministeriöllänne eikä geenitekniikan lautakunnalla? Ministeri Anttila. Arvoisa puhemies, on totta, että Suomessa on ollut 2 hehtaarin aluetta Lammilla ja Ylistarossa, jos oikein muistan, niin koeviljelyssä Amflora-perunaa, joka on nimenomaan jalostettu ruotsalaisten toimesta. En ole tietoinen, miten nämä viljelyt ovat onnistuneet, mutta lupaan ottaa selvää ja informoida kansanedustajaa tämän kysymyksen johdosta. Sen sijaan kysymys sitten siitä, että kuka jatkossa päättää, lajikkeista päättää jatkossakin Euroopan elintarviketurvallisuusvirasto eli EFSA, eli niistä lajikkeista, jotka hyväksytään viljelyyn Euroopan unionin alueella. Sen sijaan meillä on parhaillaan maatalousministerineuvoston pöydällä esitys siitä, että jäsenmaat saisivat jatkossa itse tehdä päätöksiä, viljelläänkö jäsenmaassa GMO-kasveja vai ei. Tämä asia on nyt jatkovalmistelussa, siitä käytiin hyvin vilkas keskustelu, ja huomautan myöskin siitä, että tämä asia on ollut komission puheenjohtaja Barroson omassa toimintaohjelmassa, josta johtuen uskon sen kyllä toteutumiseen. Nyt selvitetään vain sen soveltuvuutta yhteismarkkinoille. Ja lisäkysymys, edustaja Pentti Oinonen. Arvoisa puhemies, viime aikoina on puhuttu kovasti ministerien ja heidän lähipiirinsä osakkeenomistusten synnyttämistä jääviyksistä. Tiedotusvälineiden mukaan ministeri Anttilan puolisolla olisi omistuksia Raisiossa ja HK Scanissa. Nämä molemmat elintarvikealalla toimivat yritykset ovat suoraan tai tytäryhtiöidensä kautta mukana geenimuuntobisneksessä. Kysyinkin ministeri Anttilalta, onko teidän perheellänne omistuksia geenimuuntobisneksessä mukana olevissa yrityksissä? Ja jos on, miten olette huolehtineet päätöksentekoon osallistuessanne mahdollisesta jääviydestänne näiden yhtiöiden toimintaan ja osakekursseihin suoraan tai välillisesti vaikuttavissa päätöksissänne? Ministeri Anttila. Arvoisa puhemies, ensinnäkin olen tehnyt ilmoituksen ministerin sidonnaisuuksista sen ohjeen ja lain mukaan, joka on olemassa, jossa on kerrottu omat sidonnaisuukseni. Se, että miehelläni Ristolla on 72 000 euron määrän edestä sekä HK Scanin että Raision osakkeita on yli 30 vuotta sitten hänen hankkimiaan, ja sitä varten, että aikanaan on maataloustuotteet saatu myydyksi. Minun pöydälläni ei ole ollut näitä esityksiä, joita edustaja tässä kyseli, joten en ole omasta mielestäni ollut jäävi. Tämä kysymys on loppuun käsitelty ja kyselytunti on päättynyt.